Tervetuloa taas Keränen Virtamo podcastiin ja tällä kertaa paikalla ovat Keränen ja Virtamo. Tervetuloa taas, Petteri. Mahtavaa olla täällä. Mä olin Kaliforniassa treenaamassa tänään, että mä oon hyvässä kunnossa. Mä tulen tänne näin. Loistavaa. Juuri tämän takia hän ei ollut viimeksi paikalla. Joo, kyllä. Mutta mistä me keskustellaan nyt tänään? Joo, hyvä kysymys. Tässä on jo puhuttu toi varhaisnuoruus ja treenaus niin läpi, että se mistä ei ole puhuttu niin hirveän paljon, totta kai just nämä ehkä hauskimmat muistot, mitä on tapannut tässä eri kilpakollegoiden ja niin kuin lajin parissa. Ja sitten myöskin ehkä se on kiinnostavaa myöskin vähän se, että sitten kun kisaurahan loppuu kaikilla kumminkin joskus. Joo. Jollei se loppu tosi äkkiä, niin kuin joillakin nykyään. Miten sitten huippu-urheilija ja huippukehonrakentaja osaa ja pystyy ja kuinka hän niin kuin pystyy lopettamaan tuon lajin niin kuin silleen, ja millä tavalla se lähettää niin kuin siihen niin kuin laskulentoon, niin se on tavallaan nyt kiinnostava juttu, koska löytyy erilaisia tapoja siinä, niin kuin, että kuinka Ja se voi olla ongelmallista. Voi olla hyvinkin, joo. Että kyllä se niin kuin on kaikissa varmaan, siis tämä on kumminkin pieni laji ja muuta, eihän me semmoisia julkisia olla kuin hiihtäjät tai kuin muut. Aivan. Mutta kumminkin niin meillä on tosi intensiivinen ja intohimoinen kannattajajoukko. Tämä meidän pieni niin kehonrakennus hiekkalaatikko, kyllähän ne, ketkä pärjää Suomessa tässä lajissa, on niin kuin julkiksia siinä omassa piirissä. Joo, ja niin kuin pysyvästi. Idoleja. Joo, ja pysyvästi. Niin. Niitä seurataan koko ajan sitten. Ja ihme ja kumma. 97 oli mun viimeinen kilpailu. Aivan. Nyt on aikaa YKK ja monta vuotta. Niin vieläkin joskus jossain nakkikioskionosta jossakin muulla joku tunnistaa. Joo, ja tunnistaa varmasti monetkin, mutta eivät sitten mitään reagoi niin kuin joo, siihen. Kai, joo, kyllä. Mutta sä oot kertonut vähän jo aikaisemmassa podcastissa siitä omasta, miten jatkoit elämistä sitten, kun 97 oli viimeinen kisa. Kyllä, maailmankisat Lahdessa. Joo. Ja olisin lopettanut ehkä vähän aikaisemminkin, mutta kun kerran pääsi kisaamaan niin tosiaan kesällä, sanotaan näin. Joo. Oliko ne syyskuun alussa ne kisat? Joo. Niin pääsi pitämään kesälomaa ja dieettiä kesällä. Kun mä olen aina tehnyt töitä niin kuin viimeiseen viikkoon asti ennen kisaa. Joo. Ja ollut niin dieettajat ja muut niin töissä. Joo. Niin mä ajattelin, että nyt on niin kuin, ja vielä kotikentällä on kiva lähteä kisaamaan. Ja iso kilpailu. Iso kilpailu, joo. Niin mä ajattelin, että mä teen hyvän päätöksen ja mun uralle. Ja en niin kuin lähde semmoiseen niin kuin jäädyttelyyn, että mä haluaisin aina olla niin kuin ihan ekas kisassa saakka niin kuin vähän parempi jollain tavalla joka kisassa. Ja tavallaan se myöskin onnistui, paitsi ehkä maailmankisoja edeltävä kisa oli Jordanian MM-kilpailut, jossa mä olin kyllä isompi, mutta mä olin vetisempi. Mä en ollut niin kireä. Sehän on vähän semmoinen surullinen ilmiö, että jatketaan ja ollaan jatkuvasti huonompia kuin aikaisemmin. Joo. Tietysti pitää kunnioittaa niitä, jotka haluaa kilpailla ja jatkaa. Ei siinä mitään, mutta mä en näe mitään ideaa niin kuin siinä, että jos mä olisin vaikka 100 metrin juoksija, niin mä joka vuosi kilpailin, mutta aina juoksin huonommin, hitaammin. Niin silloin voisi tehdä jotain muuta. Siis korkeintaan, kun nyt oli kehonrakennuksen SM-kisat, niin siellä on veteraaneilla omat sarjat, niin ehkä tässä jotenkin sen ymmärtää, mutta monien kanssa vuosien varrella kun on jutellut, niin ne on sanonut, että ne ei halua edes kilpailla missään veteraaneissa. En mäkään nähnyt, että mun kanssa on kysytty usein tuolla eri foorumeilla, että milloin mä lähden mukaan. Aina kun vähän kunto paranee, kun pääsee treenaamaan, niin sitten kysytään, että lähdet niin sitten kisaamaan, niin ei se kyllä kiinnosta mua. Että niin kun, se vaatisi niin paljon panostamista ja hyvää onnea, ettei paikat hajoa, että
semmoista treeniä tai sovellettua treeniä voisi tehdä kuin mitä aikaisemmin on tehnyt, niin kumminkaan mä en usko, että keho enää on siinä vireessä, että voisi olla paremman. Erinäköinen olisi kyllä varmaan. Siis kehorakennus, jos mä ajattelen sitä, kun itse innostui 70-luvulla siitä, niin sehän oli siis tämmöistä estetiikkaa. Niin. Ja siinä korostettiin kaikissa näissä Vaderin jutuissakin siisteyttä ja hienoa ihoa ja kaikkea mahdollista. Kyllä. Semmoista clean living. Joo. Ja sitten kun katsoo parhaita kehorakentajia siltä ajalta, oli tosi nuoria, Arnoldit ja muut ihan huipulla. Joo. Lopetti jo ekan kerran 26-vuotiaana. Kyllä. Niin itsellä ainakin se jäänyt se ideaali aika paljon siitä, että se on niin kuin nuorten laji. Ne pääsee siihen kovaan kondikseen ja iho on hyvä ja kireä ja muuta. Kyllä. Niin vähän kauhistuttaa jotenkin se veteraanien, kun jengi arvostelee aika rajusti sitten. Ja kaikki on tehnyt varmaan niin kuin parhaansa, mutta ikä tekee tepposensa. Ei näytä enää kreikkalaiselta patsalta, vaikka kuinka treenaisi. Mä ehkä näkisin sen niin päin, että jos ei ole kilpailu aikaisemmin ja niin kuin tykkää lajista, niin silloin totta kai, niin kuin jos haluaa ottaa vähän mittaa toista ja on kilpailuvietti kova, niin sitten voisi mennä vaikka niin veteraaneihin. Että oli just tänään mä näin kuvan jossain 89-vuotiaasta kaverista, joka oli niin kuin lavalla. Se oli todella laiha, mutta niin kuin semmoinen Clint Eastwood-keho, mutta oli hyvät vatsarit ja ihan kireä. Eikä ollut yhtään roikkuvaa ihoa missään. Niin olihan se niin kuin silleen, sit naama oli kumminkin sen verran jo kilometreillä. Että ja se on jo hauska harrastus ja muuta. Sitten siinä varmaan osataan jo vähän huumorilla ottaa koko asia. Kyllä mä luulen kanssa jo, mutta se, että niinku semmoinen se progressiivinen kehonrakennustreeni, mitä mä tein itse, tulee sinne aina paremmaksi ja paremmaksi, niin silloin se mentaliteetti ei istu tohon, että mä lähtisin niin uudestaan kokeilemaan. Mä voitin tehdä jotain ihan muuta. Kivalla vastaloittelija vaikka jossain uudessa taistelulajissa tai jotain muuta. Joo, kyllä. Tuosta veteraanihommasta vielä, niin siinähän on vähän genetiikka tietysti pelaa, että nyt Allan Jokinen, vanha kova penkkipunnertaja, kisasi ensimmäisen kerran SM-kisoissa sekä veteraaneissa että myös yleisessä, ja hän on 45 tai 46-vuotias muistaakseni, mutta hän on siis suunnilleen 25-vuotiaan näköinen niin kuin kropalta. Joo, se on kyllä. Et iho on niin täydellinen ja kireä. Joo. Hän on varmaan aina niin kuin aika kireä. Kyllä. Mutta sitten moni voi olla, 45 ei vielä ole mikään niin kova ikä, mutta kun mennään vaikka yli 50, niin varmaan tulee jo sitten ongelmia siihen, että joku näyttää tosi hyvältä vielä, mutta useimmat ei. Joo. Se on jännä katsoa noita joku YouTube-sarja oli, missä niinku vanhoja kehonrakennustähtiä ja nyt ja ennen ja nyt, niin säkin olet varmaan sen huomannut, että niin kuin nämä, ketkä oli just 20-30 kovan näköisiä, niin sitten ne lopettaa kilpauran, niin ne pysyy aika kovina. Mutta sitten tapahtuu usein semmoinen mun mielestä jännä, että 50 kohdalla vielä moni näyttää aika hyvältä. Nyt ne tulee 60 täyteen, niin kuin allekirjoittanut tässä näin. Niin ne muuttaa silloin treenejään joko lääkärin määräyksestä tai sitten muuten vaan, mutta niin se, että silloin mä puhun nyt Arskosta ja muista ja kaikesta, niin ei ne enää pyrikään ylläpitämään mitään isoa hausta, mutta vaan ne vaan treenaa sen yleisen kunnon takia. Ja ne myöskin ehkä on omaksunut sen ajatuksen siitä, että välttämättä hirveän suuri ylimääräinen lihasmassa enää 60-70-vuotiaana, niin se ei välttämättä ole kaikkein ehkä parasta niiden, jos haluaa jatkaa vielä pidemmälle elämistä. Joo, ilman muuta. Tuossa on nuorempiakin, niin kuin Dorian Yates otti aika jyrkän
mennään nyt tähän lopettamiseen, Niin. niin hän siis niin kuin sanoi, että hän vaan kilpaili kehorakennuksessa. Kyllä. Ja se pudotti painoa sitten todella rajusti. Joo. Ja alkoi harrastaa tuommoista pyöräilyä, joogaa ja sitten tuommoista vuoristopatikointia ja muuta. Ja on hirveän paljon kevyempi nykyään. Mun mielestä se on mahtavaa, että voi tehdä niin sen tuolla tavalla. Ja sitten tulee mieleen tämä yksi, joka siirtyy maantiepyöräilyyn. Tämmöinen oli... Kalskalak. Kyllä, Kalskalak, joo. Mitä mä ihan se hauvis nuppia. Se on mahtava. Joo. Niin oli, mä löysin, kun mä itse harrastan myöskin maastopyöräilyä, niin mä löysin jonkun vanhan kuvan jostain lehdestä, mistä oli hän pyörän edessä ja pyöräilykamppeissa ja kypärä päässä, mutta niin veti tuplahaukset, mutta oli aivan laiha muuten, siis tosi laiha, niin kuin oikein kunnon pyöräilijä, mutta se nuppi oli totta kai pienempi kuin terävä pingispallo. Joo, se oli kova kaveri. 77 muistaakseni maailmanmestari raskaseessa ja voitti Mike Menzerin siellä vähän yllättäen. Kyllä. Ja hänhän oli tämmöinen Unkarin pakolainen. Joo. Ilmeisesti, en osaa sanoa, kun siellä oli se kansannousu niin 56, niin ne oli päässyt sen perhe sieltä karkuun, mutta oli kova ollut sitten urheilemaan ylipäätänsä koulussa ja treenasi vaan vähän aikaa kehorakennusta. Joo, mutta näköjään aika hyvin kehittyi. Joo, se oli tosi massiivinen, mutta se pyöräilyhomma, hän on itse asiassa ollut omassa ikäluokassa maailmanmestari. Niin, me tästä puhuttiin myöhemmin, joo. Ja totta, näin mä myöskin, kun hän on ihan kova luuni kuin siinä. Joo, ja oli jännä, yksi täällä Suomessa, mä en muista hänen nimeä, yksi vanhempi mies, joka on pyöräilyihmisiä, niin kans tiesikin sen, että oli jännä, että se oli tuttu nimi hänelle vaan pyöräilystä. Niin. Mä sanoin, että olet se tietoinen, että se on maailmanmestari ollut kehorakennuksessa. No tästä päästä se jännä aihe se, että totta kai kun nykyaika kehittyy ja on digitalisoituminen, että tavallaan tieto leviää paremminkin, mutta niin kuin se, että vaikka just mä sanoin, että moni tunnistaa mut niin kuin saliympäröistä ja muualta, mutta itse asiassa paljon useampi tietää mun peli niin kuin avatarin. Luultavasti joo. Ja kun mulla alkoi se pelaaminen silloin kisaamisen jälkeen niin rallipeleillä ja muilla, että mulla oli tosi paljon faneja, niin kuin silloin joku oli ihan tämmöistä yhteisöllisyyden alkuaikoja verkkopuolella. Niin oli Australiasta ja Japanista oli faneja, jotka katsoi mä nauhoitin silloin itse mun ajamista. Kerro vähän siitä pelistä, koska mä luulen, että nuoremmat ei tiedä mikä se oli. Sega Rally. 1 ja 2. 1 oli menestys kuulemma pelihalleissa, mutta sitten tuli nopeasti Sega Rally 2, joka oli vähän kehittyneempi peli. Ja siis ajopeli, jossa on 4 rataa kun ajetaan. Ensin semmoinen aika perusrata, sitten tulee lumirata, vuoristorata, lumirata, ja sitten tulee tämmöinen Kannesin rantarata. Joo. Mutta minkälainen se on fyysisesti? Ajaksä jotain? Onko sulla ratti? Joo, siinä on rattipolkimet ja muovipenkki. Joo. Ja sitten löytyy sitä vähän kalliimpi malli, jota Linnanmäellä oli semmoinen, missä oli vähän kärinää mukana ja kaikkea muuta. Okay. Käsijarru ja näin. Mutta tästä on kumminkin aika tosi Segan tekemä peli. Ja se oli sinänsä, että se oli aika vaikea. Se taitokatto oli se oli helppo ajaa suunnilleen läpi. Mutta sitten se oli niin tarkka kumminkin. Joo. Että siinä pystyi tekemään semmoisia oppimaan semmoisia millimetrin tarkkoja kikkoja. Eikö tässä oli jonkunnäköinen kilpailuranking? Joo, oli ranking-lista, joka oli japanilaisten ylläpitämä. Joo. Ja sinne varmaan oli välillä laittamassa porukka semmoisia spekulatiivisia aikoja ja muuta, mutta siinä oli 4 rataa. Ja sitten me pantiin paras aika, kokonaisaika, mutta myöskin per rata parhaata. Eli se on tavallaan se dream time sitten, mikä on mahdollista. Ja kun ne aina parani ja niitä seurattiin, niin kyllähän me tiedettiin, jos yhtäkkiä tulee joku feikkityyppi, ne vaan moderaattorit pois ja sitten, niin monien mutkien jälkeen niin musta tuli paras
overseas eli länsimainen Lancia-kuski maailmassa. Ja mä olin kokonaisrankin listalla, mä olin nyt siellä 8 parhaimpana. Bex oli mun nimi silloin siellä. Okay. Totta kai liittyy ehkä vähän lajikin sitten. Minkä maalaisia oli ne kärkin ihmiset? Oli pari jenkkiä, oli eurooppalaisia ja sitten loput oli japanilaisia. Ne oli tosi hyviä. Niillä oli uusia ajotekniikoita ja siellä niitä palvottiin niin kuin jumalia, niitä verotähtiä. Ja jos mä olisin ollut puoli vuotta aikaisemmin niin hyvä kuin mä olin parhaimmillani, niin mä olisin luultavasti päässyt mukaan semmoiselle Segan kiertueelle siellä. Joo. Jos mennään eteenpäin vielä tähän tosiaan niin kuin kisaamisen lopettamiseen ja muuhun, niin ehkä niin kuin, totta kai oli kivoja harrastuksia nämä pelaamiset ja muut. Ja kävin salilla, totta kai mä kävin vähintään 4 kertaa viikossa salilla. Mutta mä hain vähän muuta sitten, mä rupesin laskettelemaan taas uudestaan pitkän tauon jälkeen. Mä aina halusin lähteä mäkeen, mutta mä pelkäsin, että kun mä treenaan kisoihin, että jotenkin jalka menee poikki tai jotain, että sit se niinku estää kyllä treenaamisen pitkäksi aikaa. Niin mä vaan voin mennä, mä näen unta laskettamisesta. Joku muu näkee ehkä unta lentämisestä. Niin mä näen, että mun niinku suksen kädet menee jossain tuolla vuorilla. Ja tähän kun pääsi taas niinku uudestaan, se oli hieno. Se oli aivan mielettömän hienoa. Ja muun muassa Goldsin perustaja, tai yksi perustaja, Kari Kaipiainen, sen kanssa kimpailin paljon siihen aikaan. Me käytiin Lapissa ja me käytiin sit Ruotsissa ja me käytiin myöskin Italiassa sen jälkeen. Niin kuin sille astettain mentiin, niin naureskeltiin silleen, niin kuin vähän piruuttaa tai sille ironisesti, että mitä me 20 vuotta tuolla salilla hikisessä ilmassa pyöritty, kun täällä on niin kuin mahtava vuoristo ja raikas ilma. Mutta totta kai se oli meidän extreme-matka ja tää oli taas niin muuta hauskaa. Mutta se, että mähän innostuin nyt vapaa-laskusta sillä tavalla, että kiivetään sinne, missä ei hissit kulje ja haetaan niin kuin parasta mahdollista lunta. Niin se tuntui ensin todella tyhmältä. Että niin mitä hemmettiä, siis itse joutuu kiipeämään, kun tulee hissi jossain 10 kilometrin päässä, että itse kiipeily nahat alla, skinit alla ja painava reppu ja kaikki ylöspäin ja sitten niin pääsee laskemaan. Kiivetäänkö sukset jalassa vai? Kyllä. Okei, joo. Siinä mennään semmoista niinku siksakkia tavallaan ylöspäin ja tehdään semmoista niinku käännöstä sitten ja se käännösten tekeminen jyrkällä on jo sitten jo oma temppu sinänsä, että kun on mennyt pahimmillaan jäisellä rinteellä niin ollut niin jyrkkä ja paha paikka kääntyä, että kun mä vedin lipat siinä niin mun 2 kylkiluuta kai murtu sitten siinä aikana. Mutta sitten totta kai jos tulee niin jyrkkä kohta, että hankala kohta, että ei voi lähteä mennä skinnaamaan, niin pannaan sukset reppuun ja otetaan jääraudat ja hakku esiin ja sitten kiivetään siltä ja sitten valjaat ja köysi ja näin jotain, että päästään semmoisiin paikkoihin. Mutta sulla on ollut semmoinen fiilis, että tästä mennään. Tästä mennään, joo. Ja mulla on vähän korkeuskammo. Joo. Ja semmoisella kapealla harjanteella, jossa niin silleen useampi kilometri niin matkaa alaspäin, niin se vertigo tuntuu, mutta se oli myös ihan saman tavalla kuin aikoinaan sukeltaminen silloin. Niin että oli isän kanssa kyllä niin hurja kokemus lähteä sukeltamaan. Mä olin silloin 15 laitteella yöllä. Pimeeseen veteen. Ja suomalaisilla, kun oli pikku vene, ei näe mitään missään. Lähin maa on 7 metriä sun alla. Ja sä menet sinne pimeäseen veteen. Meillä oli silloin yhteysköysi, että meillä oli harppunat mukana, kun me vähän katsottiin kaloja siellä. Mutta niinku se, että voitti sen pelon, se oli mahtava tunne. Mutta samalla vähän tuo korkeuskammo, että en mä varmaan mihinkään niinku näihin, mulla on kaverit käynyt näissä skimba-hommissa, näissä kaadu ja kuole niinku paikoissa, mistä että yksi kaatuminen voi auttaa sen, että sun Gore-Tex-asu on niin liukas kumminkin, että sä lähdet liukumaan alaspäin, jotta sä saat niin heti jollain pysäytettyä, että putoamista, niin sä sit niin joko putoat jonnekin jyrkäntieltä alaspäin. On sitten semmoinen vaan niin paljon kiveä ja muuta, että
Tai totta kai voihan siellä muutakin kaatua ja tulla lumivyöriä ja muuta, mutta monessa muussakin lajissa voi käydä huonosti. Niin mutta se oli niin kuin mahtavaa olla. Luontohan ei voi voittaa, mutta olla sen niin kuin luonnon kanssa siellä, se on hienoa. Että kyllä mä niin kuin, se oli ja vieläkin on upea asia. Kyllä siis toi oikea urheilu ulkona, niin onhan se. Joo. Mutta siinähän ei voi kilpailla sillä tavalla, niin että se on itse vaan, niin pystyy niin kuin, totta kai parantamaan kuntoa niin kuin, ja silloinhan myöskin ylimääräisen massan kantaminen vuorelle ei ole ehkä se kaikkein paras tapa. Kyllä ne meidän vuoristo-oppaat silloin, kun jähdään oppaiden kanssa sinnekin niin vähän hankalampiin paikkoihin, niin ne on sellaisia ketteriä vuoristo niin kuin kaurata silleen, että ne on ihan kuivia. Joo. Ihan kuivia niin kuin naamasta ja muuta ja sitketä äijää ja niin kuin silleen, että ne jaksaa vetää. Joo. Sullahan oli aika paljon kevyempi paino jossain vaiheessa, ainakin kun sä olit tavallaan kovassa trimmissä siinä. Joo, tai silloin kun mulla oli useampi vuosi se mun kisapaino pysyi koko ajan niin päällä, 107 kiloa. Joo. Sitten kun mä menin tosiaan mukaan Krav Magaan, innostuin kovasti siitä. Joo. Kiitos Neikki, antoi vihjaa mulle. Joo. Menin mukaan siihen. Oli Jarmo Mäkelä, kyllä. Ja sitten myöskin tämä vapaalasku, niin se into kasvoi siinä ja mä aloin treenaamaankin niin ehkä punttihommissa, jalkatreeneissä enemmän niin sen maitohapon kestämistä ja sellaista. Ja mä tein semmoista niin kyykkyistumisia ja hyppyjä ja tämmöisiä, koska mulla oli se ongelma, kun mä myöhemmin myöskin maastopyöräilyssä, varsinkin skibbatessa, että kun mä olin monta kymmentä vuotta treenannut, että mä saan niin hyvät hapot ja pumpin jalkoihin, niin se tuli sitten liian helposti. Niin piti tehdä semmoista niinku kestävyystreeniä tavallaan jaloillisesti. Mä tein niinku just jalkaprässiä niinku 50 toistoakin välillä niinku, ja semmoista niinku jatkuvaa liikettä ja kaikkea tämmöistä näin. Ja ei mun reisi kyllä edes kauheasti pienentynytkään edes niistä treeneistä. Mut siis paino laski sit 107 jonnekin. Alimmillaan se on ollut 89. Joo. Ja 90, mutta sitten hirveän pitkän aikaa on semmoista 94 ja 95. Mutta eikö se juossutkin silloin myöskin? Joo. Ja se oli ehkä just sen takia, että mä en ole vielä löytänyt maastopyöräilyä. Mä kumminkin halusin tehdä tämän kestävyysjuttuja, niin mä aloin juoksemaan. Ja vaikka mä en missään nimessä ole mikään juoksijakroppainen ihminen, mutta se on mun mielestä semmoinen ihan älyttömän hyvä meditaatiokeino. Ja kyllä. Mä saan siitä uskomattoman vahvoja tämmöisiä niin kuin runners high, eli mikä se on sitten suomeksi, endorfiinipurkauksia. Ja mun menee, jos mä en ole kunnossa, mutta jos mä oon paremmassa kunnossa, niin ne rupeaa tulemaan mulle puolen tunnin juoksemisen jälkeen. Joo. Sen jälkeen mä menen ihan siis hyvän nosta melkein sekaisin silleen, että voi vaan niin jatkaa sen puoli tuntia lisää. Ja sitten tunnin lenkki on aika jees. Ja tässä lähellä Pirkkolassa mä näin ihan uskomattomia juttuja, kun mä olin mun kaverin kanssa, myöskin treenikaverin kanssa, Hessun kanssa, ajamassa, niin tuli paikalle 3 kaveria vähän kuluneessa kamppeessa ja ei ihan uusissa pyörissä. Joo. Niin me katsottiin vaan, että se on semmoinen 1,5 metriä tai muualla niin kuin rintaan saakka vähintään ihan jyrkkä näin. Joo. Kallio kohta. Et siinä on niin jälkeä, että joku on ajanut alas niin siitä. Joo. Enkä mä semmoisia droppeja tasamaalle ainakaan uskalla tehdä itse. Joo. Niin ne oli ajanut sit siitä kulma. Ne voi näyttää, että se kaveri oli joustoa, se oli siis ei ollut joustoa pyörässä ollenkaan. Se ajoi sitä alas. Mä oon nähnyt siellä Pirkkolan. Mutta kun se oli niinku näin jyrkkä, niin se ajo alas. Okay. Sitten se vaan nosti niinku keulaa siinä ala-asennon, se osasi nostaa sitä keulaa sen verran, että se kumminkin just pääsi jatkamaan. Joo. Ja saman teki ne muut kuin nyt myöskin, mutta tämä täysiaikapyörä oli hurja. Et se on helpompi, jos on joustoa, sä voit niinku painaa etujousta vähän alaspäin ja se ottaa silloin vähän pomppua. Ja ne kaikki, sitten ne täysiaikapyörät ajoi vielä niinku hyppäsi alas. Ja sitten se sanoi vielä se kaveri, että kyllä tämä ylöskin pääsee, jos haluaa. Mitä, että se tuohon seinään. Ja se ottaa pianon korkeampi, niin kuin jyrkkä seinä. Joo.
että niin kuin ajat päin seinää. Että kyllä mä niin kuin tällaisia mä pystyn ajamaan, kun mä menen ylös ja tälleen näin. Mutta ne otti vauhtia. Ne ajoi päin sitä seinää, niin siellä oli yksi kaveri ylhäällä katsomassa, että jos se niin jää siihen kiikkuun jotenkin. Ja yksi oli alhaalla, että jos se putoaa. Mutta se ajoi täysin päin ja käyttää hyväkseen niin kuin massan liikevoimaa. Se vaan keuli sen pyörän just vähän ennen ja osui siihen sillä tavalla ja siirsi omaa painoaan niin kuin pyörällä eteenpäin. Kun pyörä jää paikoilleen, mutta mies siirtää vähän eteenpäin, niin se lähtee liikkeelle, että se pyörä tulee mukana. Niin sehän tuli sitä ylös. Se menee totta kai niin, että sun pitää aloittaa näin korkeasta. Ja sitten näin, mutta mä en ole päässyt vielä kylläkään, mulla on varmaan korkein kuin tommonen Oliko ne nuoria kavereita vai? Ei ollut ihan nuoria. Okei, ne oli kokeneita. Joo, kun mä oon ollut siellä lenkkeilemässä, niin mä oon nähnyt usein näitä pyöräilijöitä. Siellä on ilmeisesti hyviä mestoja. Se on keskuspuiston jatke. Eli siellä pystyy, siellä on keskuspuiston täynnä tosi hyviä pieniä pätkiä ja paljon käyty siellä niin iltaisia ajamassa pimeällä, koska silloin se on niin lähellä keskustaan. Nähdään siinä Laakson kohdalla. Sitten lähdetään menemään ylöspäin ja siellä löytyy, nykyään on merkattukin ihan polkuja siellä. Ja sitten siellä on semmoisia kohtia, mitä niinku jää vaan niinku haaveeksi. Se Pirkkolan mesta, missä mä oon nähnyt näitä kavereita, niin se on siellä justiin korkealla, mikä on sen uimahallin parkkipaikan jälkeen. No se on just siellä. Siinä on aika iso korkeusero. Siinä edestä käsin. Se kuuluu meidän niinku perusreittiin periaatteessa. Hurjan näköistä touhua mallikolle, voin sanoa. Joo, mutta aivan kyllä mahtavaa. Et tietysti nämä niinku lumimiehelle oli niinku silleen, kun me alkoi miettimään, että kun lumessa kumminkin kaatuu, niin kaadut lumessa. Mutta sitten kun kaadut sitten kovassa maassa, niin siellä on kyllä kaikenlaisia tikkuja ja muuta. Mutta pitää sanoa, että aivan supermahtavaa Suomessa ajaa talvella. Mulla on fatbike myöskin, mutta ihan normaalikin pyörät. Silloin siis urbaanialueella, missä on metsää, niin koiran pissittäjät, kun kävelee niitä polkuja ja muutkin totta kai, niin tulee semmosia tämän levyisiä polkuja ne metsään. Ja ne on totta kai silloin, jos on lunta hyvin, niin ne kulkee siellä metsän muotojen mukaan, mutta siellä ei ole yhtään kiveä, ei yhtään kantoa, ei yhtään juurta siinä mukana. Niin tosiaan pääsee semmoisiin ihan mielettömiin flow-ajoihin joissakin paikoista, kun vaan löytää ne oikeat polut. Et sitten taas tuolla, jos menee tuonne niin kuin Sipooseen, niin siellä ne polut on silloin hevosen jälkiä ja hevosen paskaa, että siellä ei voi kaatua ollenkaan. Että se on vähän erilaista sitten. Pieni riskitekijä lisää. Kyllä. Mutta tämmöisiä juttuja voi tehdä totta kai kisaamisen jälkeen ja niinku se, että tämmöisiä uuden niinku löytämisasioita, niin ehkä ne kiinnosti mua enemmän sitten myöskin. Tuossa oli aikaisemmin ennen kuin aloitettiin kuvaaminen, niin sä mainitsit Jorma Rädyn ja hänen tavallaan ongelmansa tässä asiassa. Niin, siis ongelma, mutta siis musta tuntuu, että kun mä hänen kanssa puhun, että hän ei halua luopua sitä maanmestaruus imagosta ollenkaan. Ja hän pyrki, mehän tavattiin Jorma myöskin 60-vuotissynttäreille ja muualla. Että kyllähän Jorma halusi pitää semmoisen iso selkä ja kauheat kädet loppuun saakka periaatteessa tämmöistä imagoa, että joskus mä sille heitin ehkä vähän huumorillakin silleen, että hei, että vedän nyt semmoinen kireä lukki päälle tavallaan, että sulla on kumminkin hirveä selkeä toi käsi, niin ei tarvitse olla niin iso kuva ennen, mutta että ehkä liike ja salin pitämä, niin kaikki munkin olisi silleen ehkä vähän elää opettaa, mutta ei se halunnut siihen mennä eikä tarvikaan tietenkään. Ei, mutta jotenkin se vaikutti minusta just, että hänen kohdallaan huonolta ratkaisulta, että se olisi jotenkin pitänyt keventää sitä, kun mä olin aika huolestunut, kun näin hänet siellä 60-vuotispäivillä. No samoin kyllä.
jotain muita terveysongelmia varmaan oli. Ja hänhän menehtyi sitten ihan yllättäen vuotta myöhemmin. Joo, ikävä kyllä jo liian aikaisin lähti kumminkin, mutta paljon hyviä muistoja. Kyllä. Jormasta ja kisamatkosta ja muista hommista. Että... Jorma teki minulle ensimmäisen jaetun ohjelman. Aha. Ja opetti kaikki liikkeet, mitä ne tehdään. Joo. Että ei ollut huono opettaja. Ei tosiaankaan. Joo. Mä olin sitä ennen treenannut Pirkkolassa pari vuotta silleen, että 3 kertaa 8-10 pitää yhtä liikettä, koko kroppa 3 kertaa viikossa. Joo. Suosittelisin nykyisillekin vasta-alkajille siis perusliikkeitä vain. Kyllä. Kyykky, penkki ja niin poispäin. Ja mä oon huomannut nytkin, kun mä käyn yhdellä tämmöisellä kaupallisella salilla, joka on aika kauhistuttavaa käydä siellä, mutta siellä on enimmäkseen puhelinta räplääviä istujia. Joo. Minun mielestäni outo kuntosaliporukka, mutta ja se on ihan välillä niin kuin vituttaa katsoa sitä. Joo, siis sanotaan näin, että mua ehkä vituttaa tai ehkä mua vähän vituttaakin, mutta ehkä enemmän niin kuin se, että se ei vaan ole hirveän inspiroivaa niin kuin treeniseuraa. Että jos on zombit liikenteessä, joille ei voi puhua, ne ei kuule mitään ja ne kuitenkin pelkää sitä kontaktia. Että jos ennen vanhaa saleilla tehtiin vaikka kyykkyä tai penkkiä, 3 kaveria teki niin kuin vuorotellen ja samalla on spottaja siinä. Kyllä. Se on, mutta nehän on totta kai niin kuin kuntosalien parhaimpia asiakkaita, ne ei kuluta laittaa ja silleen kuormita sitä salia niin paljon. Hyvähän se on, että mä sanoin nyt väliä jyrkästi, en mä pidä minä tavoitteen. Jos on kehorakentaja, niin silloin yritetään kehittää näitä lihaksia, mutta jotenkin se vetelyys siinä, niin se ei niinku tän ikäisen niinku hirtaa vaan käy. Niin. Se on karmeeta, kun mä ajattelen, että minkälaisia vetelyksiä on jo muissa asioissa. No se on niinku se asia, että kun en mäkään ole nykyään näin kehorakentaja. Mä oon nykyään kuntoilija. Kuntoilija. Mutta mulla on totta kai se takaraivossa se niinku kehorakentajan mentaliteetti, että en mä viitti mennä haaskaamaan aikana salille myöskään. Että joko mä teen sitten niin, että mä teen, jos mulla ei ole aikaa paljon, niin mä teen jotain mut kovaa. Joo. Tai että mä teen kunnon treenin. Mutta niin en mä sinne viitti mennä niin katsomaan videoita kuitenkaan. Yksi kaveri teki 30 vinopenkkiä tangossa. Tangolla vinopenkkiä. Ihan efforttia oli ehkä 10 repsiä. Joo. Se ei ollut kännykkää, vaan 7 päivää ja se makaan siihen ja lukee sitä 7 päivää. Just näin. Niin silloin treenistä kun mä lähdin, niin siinä on semmoinen nuori tyttö, nämä on näitä satspaikkoja. Joo. Ja ne on todella siellä vaan töissä, ne ei ole mitään, jotka on siinä vastaanotossa. Joku nuori tyttö, joka ei ole mikään ohjaaja eikä vastaa mitään siitä salin toiminnasta. Se ei tainnut ollenkaan mun vitsiä, kun mä sanoin, muutenkin pitää välttää noille nuorille vitsailemista, niin mä sanoin, että kammottava päivä tässä, että mä katsoin yhtä jätkää tuossa, joka luki 7 päivää kesken sarjoja, niin että teidän sali on semmoinen, että testosteronin taso laskee täällä käydessä. Joo. Ei se tajunnut mitään, vaan mä ajattelin, että on hullu heijä, on paskia ja mitä. Joo, ei kannattaa, mutta pitää varoa, että nehän vaan taas ahdistuu liikaa ja tulee huostia. Mikä tää on tää ahdistumisjuttu? Kaikesta, pitäisikö kaikki olla kivaa? Ja onnistua aina. Niin, se on just se, että kun kaiken pitäisi olla kivaa ja kaikkien pitäisi hyväksyä mut, kun mä oon nuori. Niin, ja se on varmasti mun ehkä perusvieteessäkin oleva asia. Että mä haluan, että mä kuulun johonkin joukkoon. Ja se, että miten musta tulee semmonen, että kaikki tykkää musta, sitähän pyritään. Niin siis
kännykkä on se kirous. Se ei ole vain muun muassa, se on niinku, muutenkin niinku, toteama asia, tavallaan, tai siis mobiilidata, Joo. koska niin paljon vaikutteita saa sieltä, Joo. ja millainen pitäisi olla. Joo. Niin sä et voi olla sen näköinen kuin moni on, ja se vielä poimii silleen, niin kuin, että tuolla on tollasta ja tollasta ja tuolla on tollasta, niin kai se on sitten se, joka aiheuttaa sen ahdistuksen. Mutta Muutahan asetaan aika hyvin kuitenkin. joo, mutta miten se sitten aiheuttaa tämän, että pannaan napit korviin ja vältetään siis muita kontakteja? Niin, se on jotain. Niin se eihän sillä tavalla pääse mihinkään yhteisöön. Ei. Eikä saa mitään viboja muista. Se on vaikea sanoa, mutta niinku se on tullut, se on varmaan myöskin niinku taas tämmöinen paha tapa. Että se, että miksi niin mä näen ihmisiä, jotka juoksee metsässä, mutta kuulokkeet päällä, niin kyllä mä niinku kuuntelisin mieluummin luontoa ja niinku omaa kehon ääntä ja kaikkea muuta. Mä ymmärrän totta kai niinku, vaikka niinku, kirjojen kuunteleminen, joku muu on kiva joskus, mutta niinku se, että kyllä myöskin niinku ihan se kontakti siihen niinku ulkomaailmaan on niinku, mut nykyään on todella monella oltava niinku jo pikkulenkilläkin mukana vyö, jossa on pikku juomapulloja tai juomapullo kädessä ja sitten on puhelimet ja systeemit ja älykellot ja korvanapit ja muut niin kuin silleen, että pystyy juoksemaan sen puoli tuntia tai muuta. Että niin kuin, mä tein sen niin päin, että kun mä juoksin se yksi kesä, mä juoksin aina kerran 2 viikossa sen niin kuin parikymmentä kilometriä, niin kuin puolikas maratoni, niin ilman mitään nesteitä. Mä haluaisin niin kokeilla, niin kuin, että pystyykö sen tekemään silleen. Ja pysty. Kyllä varmaan pystyy, mutta ehkä olisi hyvä juoda jotain siinä, mutta pystyy. Pystyy. Joo, mä nesteytin hyvin, kun mä lähdin liikkeelle näin, niin siinä ei ollut mitään sen ihmeempää. Mutta vanhat miehet ärsyyntyy ja vittuutuu asioista kovasti. Joo, ei haukuta nuoria sen enempää. Musta on hienoa kumminkin, että niin kuin moni urheilee. Että varsinkin nyt, kun me tiedämme, että niin kuin tulevat sukupolvet niin tulee olemaan aika paljon ongelmia istuvan työn ja istuvien harrastusten kautta. Niin, että se on selät menee varmaan niin kuin muusiksi jo 30-40, jos niin kuin ei tee mitään. Niin kyllähän kumminkin, niin kuin, vaikka sitten millä kaapeleilla ja muulla tekee jotain vastustajan kanssa niin treenaamista, niin on kuitenkin niin hyvä. Joo, ei nämä ole siis mitään tämän fysiikan osalta ongelmallisimpia ihmisiä tietenkään. Ne on sitä tullut treenaamaan ja ainakin jotain tekevät, mutta toki eihän se nyt nuoren kaverin kuntoa yhtään nosta tuommoinen, kun ne on luontaisesti parempi kunto. Silloin moni ei muutu ollenkaan miksikään, mutta niinku se, että kun ne kumminkin käy, niin se on varmaan, että niille antaa jotain kuitenkin. Mutta mä ajattelin vaan, että tässä kun alun perin puhuttiin, että no mites muuta on käynyt. Ollaan käyty kisamatkoilla paljon ja en mä edes laskenut kuinka monta kisamatkaa kaikkea tehnyt, mutta semmoisiin paikkoihin ympäri maailmaa, missä en muuten olisi varmaan koskaan käynyt. Joo, varmasti. Tai ainakaan tullut mieleen, että nyt halusi just mennä sinne. Mutta kyllähän siellä myöskin kaikenlaista hauskaa on tapahtunut sen totisen kisaamisenkin niin kuin sitten lisäksi. Kyllä sehän sattuu ja tapahtuu. Niin. Onko sun mitään mielessä? Joo, siis enemmän tällaisia, kun mä oon ollut enemmän järjestelijänä ja tuomarina ja muuta, mutta samalla lailla siis näillä kisamatkoilla ja sitten täällä kotimaassa, niin kaikenlaisia ihan superkoheltaja oli esimerkiksi vuoden 1992 Mr. Olympian yhteydessä Lou Ferrigno. Joka oli täällä viikon verran värittämässä Helsingin elämää. Sehän oli iso, sääntää muuten nimensä noin, vaikka sehän kuuluu sääntää Ferrigno,
se on italialainen nimi, mutta amerikkalaiset vääntää nimet miten haluaa. Ja itsekin hän sanoi Ferrigno. Aha, okei, joo. Mutta ja mies sanoo nimensä niin kuin haluaa. Että hänhän oli niin kuin tämmönen, teki 17 vuoden jälkeen comebackin kisoihin silloin 92 ja sitä odotettiin kovasti, mutta aikahan oli hänestä ajanut tavallaan ohi, vaikka oli valtava kokoinen, 142 kiloa ja oli hirmu kireä. Oli kovan näköinen kuin kumminkin noin. Kyllä, joo. Mutta se estetiikka ei riittänyt ollenkaan. Mutta kun hän on niin iso ja painava ja jotenkin kömpelö, niin hän aiheutti ihan mahdottomia siis juttuja sen viikon. Olisihan se kuulokojan juttu. Siitä KP Orme kertoi, kun KP kyyditsi häntä, niin KP saa sitten itse kertoa tarkemmin, mutta siinäkin oli tullut joku oikosulku ja se vinkui hirveästi tai muuta, mutta sitä mä en nähnyt. Mutta hotellissa hän istui vessanpytyllä epäbalanssissa, jolloin se katkesi, murtui sieltä irti kokonaan. Joo, se oli yksi homma. Sitten taas korjattiin. Sitten kun hänellä oli oma sviitti, tietysti, niin siellä oli sauna. Ja hän tykkäsi siitä hirveästi ja jätti sen saunan ihan täysille päälle myös aina, kun ei ole paikalla. Okay. Ja lopulta se aiheutti sitten hotellissa palohälytyksen. Se oli kuumentunut niin paljon, että alkoi hälytykset. Mä en ollut silloin paikalla, mutta ilmeisesti siellä oli ihan kerrosta tyhjennetty ja muuta. Ja se oli sillä välillä jo treenaamassa. Sitten me menimme, kun piti tehdä, oli sovittu, Simo Rantalainen veti silloin Hullu Suomi-ohjelmaa. Ja siellä oli kehorakenteja vieraana mittaamassa käsivarren paksuutta. Just. Siellä oli Herrasen Jussi ja Buugi ja sitten yksi kolmas kaveri, mutta mä en muista sen nimen. Ja se oli MTV:n ohjelma. Joo. Ja mä menin sinne sitten ton Hulkin kanssa. Se tuli myös siihen niin kuin ohjelmaan mukaan. Ensin Simo haastatteli näitä muita. Herrasen Jussi oli tosi kovassa kunnossa, koska se osallistui kisaan. Oli joo, kyllä. Ja tää tuli siis ennen. Ideana oli se, että se oli perjantaina ulos, eli vai torstaina ehkä. Että se oli hyvää mainosta lauantaina tapahtumalle. Ja tietysti oli hienoa, että Ferrigno olisi ollut siellä mukana. Joo. Ja se meni ihan hyvin. Tosin siis se oli ensin siinä maskerauksessa ja näki, että se on tottunut, että laitetaan ja muuta, se on näyttelijä. Mutta se oli niin iso, että se ei meinannut päästä irti siitä maskerauspenkistä. Siis jotenkin se oli kai niin kapea, vaikka ei todellakaan, mies oli tiukassa kunnossa, mutta se on niin kuin valtava. Ja siinä oli hauska yksityiskohta vielä Heikki Hietamies, joka on siis silloin noita tangomarkkinoita, mutta tunnettu henkilö. TV-persona ja kirjailija ja vaikka mitä, niin tuli siihen ja niin se oli jännä. Heikki oli ihan, mä esittelin ne puolia toisia, kerron lyhyesti mikä Heikki on ja niin ne alkoi vaan keskenään juttelemaan niin kuin vanhat tuttavat, niin mä ajattelin, että noi show-business-ihmiset varmaan tulee ylipäätään hyvin keskenään toimeen. Joo. Ja sitten sitten se nauhoitus tehtiin. Ja siellä ensinnäkin siinä oli sellainen heiluriovi, niin kuin salunan ovi, mistä pitää tulla sisään. Niin Hulkki tuli tietysti väärään suuntaan siitä ja rikkoi sen oven. Just niin, joo. Kauhea rysäyskä. Joo. Ei mitään, homma tehtiin purkkiin. Ja sitten lähdettiin pois. Limosiinilla ajettiin. Okei. Se oli vaatimuksena. Mutta Hulkki inhosi sitä limosiiniä, mutta kun se oli hommattu, niin sillä ajettiin. Se olisi halunnut ajaa Mersulla. Niin. Ja lentokentältä hän muuten ei suostunut menemään limosiiniin. Se sanoi mulle, että voiko se laittaa vaimo ja lapset, kun ne oli kaikki mukana, 3 lasta. Joo. 2 tai 3. Ja vaimo. Ja matkatavarat siihen limosiiniin, että mennään me tuolla
Mersulla. Aha. Se on mielestäni paljon hienompi. Okei. Ne oli amerikkalaiset kauhean vaikuttuneita silloin, kuinka hienoja takseja täällä on. Niin kuin Mersuja ja tänne. Joo, kun ne on ihan karseita. Mersuja ja Volvoja ja pari Bemariakin varmaan. Joo, kun mäkin olen ollut New Yorkissakin niissä keltaisissa, en minun ovi edes kiikkuu. Niin. Karseita romuja. Mutta sitten odotettiin kovasti sitä ohjelmaa ja tsiikattiin jumalat Wayne the Million pomon kanssa sitten. Joo. Niin se ohjelma loppui ja Hulkki ei ollut siinä. Niinkö? Mä soitin, se oli ihan, harvoin on toi Wayne the Million ollut vihainen, mutta nyt se oli vihainen. Joo. Ja tietysti ajattelin, että mä oon tunneronnut jotain. Ja se oli tosi ärrekkä pomona kuitenkin. Amerikkalaisen tyyliin. Juu, kyllä. Sä et saa niinku mokaa mitään. Niin. Joo. Mä soitin Simolle, että mikä siinä oli, niin Simo sanoi, että se oli tullessaan nykässyt poikki jotkut äänitykseen liittyen piuhat. Ja ne ei ollut huomannut sitä, ne oli hajalla kaikki. Okei. Ja siinä ei ollut ääntä siinä nauhoituksessa. Joo. Hänen kanssa pelkästään ja muutenkin kauhea vaikea, kun ne tuli hotelliin, kun me päästiin siis, ne vaimo ja lapset oli tullut siellä limosiinilla ja me tultiin Hulkin kanssa perässä. Ja se oli aika ärtyisä ja tietysti stressaantunut siitä kisahommasta Hulkia. Se oli pienin poika, oli vain 2,5-vuotias. Joo. Ja sitten kyllä niitä varmaan oli 3 yhteensä. Niin ajattelin, se poika, se pienin oli niin iso, että se työnsi semmoisen rullakon, missä oli kaikki ne matkalaukut. Okei. Ja se oli näin iso. Joo. Karsee karpaasi. Siellä on varmaan, nykyään se on varmaan jo aika iso kaveri. Joo, sillähän on komeita jälkikasvua. Ja tyttökin, mikä on, niin se on varmaan 180 reilusti. Niin. Okei, se on iso ihminen. Mutta sen vaimon kanssa se oli semmoinen, jolle ei mikään kelpaa. Aha. Ja sit mulle Hulkki sanoi ennen kuin vaimo kuulee, niin laita mun mestä sitten niin kauas akasta kuin pystyy. Joo. Ja kakaroista. Just niin. Että ei yhtään kestä. Niin sit mä sanoinkin respasit niille niinku hotellin toiseen päähän ja toiseen päähän. Joo. Ja sit se Hulkki sanoi vielä, että älä sano sitä missään niin vaimolle. Joo. En tiedä mistä oli kyse muuta kuin että se oli ehkä vähän väsynyt. Okei. No niin, tästäkin selvittiin. Se ei kelvannut huoneen ensin sille rouvalle. Siitä Wayne the Million ei ollut siinä paikalla ja se varoittikin mua siitä, että se on vaikea se rouva. Ja Wayne just soitti sit siihen respaan jotain muuta ja se respa-ihminen antoi mulle se luuri ja mä sanoin, se kysyi, että onko se tullut. Joo, mä sanoin tuon. Ja mun oli vaikea puhua, kun ne on siinä vieressä. Mutta sitten se kysyi, että onko vaikeuksia sen naisen kanssa. Mä sanoin, että todellakin on. Aha. Että huone ei ehkä kelpaa ja muuta. Tai niille sviittihän niillekin oli siis. Joo. Niin Wayne sanoi, että nyt täytyy panna vedät kovaa linjaa vaan ja sanot, että ei mitään mahdollisuuksia valittaa, että jos se kelpaa, niin menkö muualle. Niin, mä en pitänyt sanoa, että hyvähän sun on siellä puhelimessa sanoa. Niinpä. Että tuu tänne, kun näkisit tuon Pirtti Hirmun tuossa vieressä. Se oli kato semmonen, että hän on supertähti itsekin, kun mieskin on kuuluisa. Ja tämähän ei nyt voi tämmönen suomalainen mesta edes kelvata. Niin. Se oli Grand Marina, joka oli just ihan uusi. Et se oli ihan ok. Joo, ja siis kaikki, mun mielestä se oli hieno paikka. Niin. Se on niin kuin pohjoismaalaista hieno. Mutta siitä selvittiin sitten. No sitten Hulkilla oli vielä yksi ongelma. Aha.
kun piti saada kasvuhormonia. Okei. Se kehui, että se on hyvää tavaraa. Hän on niin pirusti käyttänyt sitä nyt tähän. Ja se oli silloin semmoinen kova hitti. Joo. Ja piti saada jotain, oliko se niin, että se on jotain ruotsalaista synteettistä, oli jo silloin. Just. Se, jota oli turvallista käyttää. Niin, ei niitä venäläisiä laivoista hankittuja. Ei. Joo. Ja se kysyi multa, että saako se semmoista täällä. Mä sanoin, että kyllä mä luulen, että Suomesta saa ihan mitä muuallakin saa. Että kysyn edeltä henkilöltä. Ja kysyin, enkä viitsi sanoa kuka se oli, ettei tässä nyt tarvitse kenenkään ihmetellä. No sehän järjestyi sitten lopulta ja tämä henkilö oli sitten yhden toisen henkilön kanssa siellä Hulkkilenne vienyt. Ja 2 tuntia, no se oli hyvällä tuulella ja 2 tuntia viihtynyt niiden kanssa juttelemassa podauksesta ja penkkituloksista ja muusta, että ihan kunnon lihapäähän se oli, kato. Niin. Kun pääsi varsinaiseen aiheeseen ja sinne sai olla rauhassa siellä omassa huoneistossa. Ja Hulkilla ja sitten sillä oli semmoinen, myös samaan aikaan tuli semmoinen joku hänen kaverinsa, joka oli koko sen viikon samoissa harmaissa college-asussa ja cowboy-hattu päässä. Aha. Ja mutta ei kannata antaa niinku ulkoasun hämätä. Se maksoi joka paikassa, niin se otti karseen vädin $100 seteleitä aina. Ja siis, onko se nykkiläinen kaveri? Saattoi olla, että ei ollut Kaliforniasta. Vähän vanhempi kundi. No, ehkä 50 jotain. Ettei se öljymiljonääri ollut? Joku öljymies se oli. Nimittäin silloin kun oli tää Better Bodies tää perustaja tää... Oliko se silloinkin mukana? Oli. No se on se, mistä sä oot kertonut. Joo, se täytyy olla sama mies. Se oli myöskin tää harmaat jalpet päälle ja cowboy-kammat päälle, mutta silloinhan meillä oli myöskin mukana naiskehorakentaja ja kaikkia muuta ja näin. Niin. No se on semmoinen fani, joka Vein sanoi, että se käy niin kuin joka kisat katsomassa. Se on varmaan sama tyyppi. Mutta muistaaksä siitä sen rahan käytöstä? Sitten mä muistan vaan, että olihan siinä toinenkin miljonääri mukana siinä porukassa. Mutta silleen, että mä vaan huvitti se, että se maksoi kaiken, se oli 100. Leningradissa $100. Se hoitaa aina meidän noi dinnerit. Joo. Mutta se ei ollut amerikkalainen, jolla on luottokortteja ja muutama kauhea tukko fyrkki. Joo, se oli cashmiehiä, kyllä. Ja se ei ollut vaihtanut mitään markkoja, mutta ei taksit ja muut. Se sanoi, että täällä voi maksaa ihan hyvin dollareilla, kun se antoi aina $100. Joo. Se kelpasi kaikille. Kyllä. Joo. Se on kova valuutta. Ja Hulkilla oli ihan sama homma. Silloin oli löysästä verkkarihousussa, niin samanlainen tukko. Ja se oli maksanut ihan helvetisti siitä kasvuhormonista. Niin, että kun hän ajatteli tietysti, että apu oli niin suuri, että hänelle oli sitä hommattu, niin se antoi jotain $1,000 tai jotain, mikä oli kai aika paljon. Niin. En mä tiedä yhtään niistä hinnoista, mutta ja oli hirveän tyytyväinen. Siis ymmärtääkseni se oli hirveän kallista tavaraa silloin. Joo, siis varmaan on kyllä ollut. Mutta tämä on vain yhden viikon touhu ja mukava mies, joka joutui keskittymään katsomaan, kun hän kuulee huonosti, vaikka oli se kuulolaite, niin joutui keskittymään sun suuta katsoon ja se piti niinku muistaa, että puhuu kohti ihan. Joo. Ja itse puhuu aika selvästi mun mielestä, mutta nyt hänelle on tehty joku ihan uusinta uutta, joku leikkaus, niin hän kuulee ihan hyvin. Varmaan mahtava fiilis. Joo, siis se jossain haastattelussa mainitsi siitä ja ei ole siis enää kuulolla. Joo. Mutta Gunnar Röstberg oli erikoinen kaveri, norjalainen jätti. Norjalainen jätti ja 81 Euroopan mestari ja 82 MM-hopea raskaussarjassa ja sitten ei kai kilpailu edes. Karmeet forkut. Joo. Kädet kyllä muutenkin on. Joo. Ja
enemmän ehkä semmoinen luonnon lapsi kuin mikään, kun ei hänellä ollut kuulemma mitään harjoitusohjelmaa edes. Niin se vähän treenasi vähän mitä sattuu, mistä miltä tuntuu. Joo, ja mikä laite oli vapaana. Joo. Joo. Niin. Tässä aina tulee sitten kysyneeksi, että miten tieteellisiä ohjelmia tähän lajiin vaaditaan. Aivan. Ja hänellä oli kaikki lihakset ihan karsit ja myös tosi kireä. Oli joo. Mä olin itse tuomarina silloin 81 EM:issä ja ihan selvä voittaja. Mä taisin olla jossakin PM:issä, missä mä olin samaan aikaan kuin hän. Niin oli se kovan näköinen. Sä oot ollut varmaan aikaisemmin. Ja sitten Georg Apollos oli kanssa sitten sen jälkeen, mutta myöskin tämmöinen niin iso kaveri, joka sitten... Joo, Georg oli vähän myöhemmin. Joo. Se oli meidän myös Grand Prixssakin mukana. Kyllä. Mä olin tuolla nuoressa vielä sitten, mä näin sen vaan. Sä oot ollut varmaan nuoressa. Joo. Mutta Rösberg oli siellä, ne EM-kisat oli Lontoossa 81. Ja sehän oli ihan täys alkoholisti. Siis se haisi viinalle ihan siis todella rajusti, että sitä huokui oikein kunnon viskihaju siitä. Joo. Ja se oli pikku hönössä siis koko ajan. Niin. Ja jännää, että se kroppa oli ihan karseen kovassa kondiksessa. Ja sitten kisan jälkeen se äityi vielä enemmän sitten tietysti ottamaan. Minä hiippailin siellä hotellissa, olin lainannut Kiviön Reijulta, joka oli mun huonekaveri. Joo. Niin verkkarit ja Reijo oli myös silloin Ruotsin. Se oli kilpailu jo Ruotsinkin porukasta, niin, joku se, mä en muista, mutta ne oli Ruotsin maajoukkueen verkkari. Ja se oli hengenvaarallinen juttu, kun Rösberg tuli vastaan. Se otti mua kraivelista kiinni ja nosti seinälle. Ja selitti, että hän ei tykkää ruotsalaisista. Joo. Mutta mä sanoin, että mä oon suomalainen ja maalainen. Sori, ja sit se vähän oiko mun pukua, mutta se oli ihan ne ruotsalaiset pelkäs sitä. Niin varmaan. En mä tiedä miten voi olla näin huonot välit sitten. No niillä on vähän usein on tää. Joo. Ja sitten siellä tehtiin, mä en muista mikä lehti se on, mutta iso joku englantilainen päivälehti. Niin Kike Elomahan voitti siellä Euroopan mestaruuden. Niin, joo. Ja Kikestä ja Rösbergstä kuvan. Aha, joo. Ja sitten valokuvaaja ja se toimittaja niin kysyi, että Rösbergiltä, että luuleeko hän, että jaksaisi nostaa vähän Kikeä. Niin joo. No, se sanoi, ilman muuta jaksaa. Ja se oli menoa Kikellä, kun se nappasi. En mä tiedä muista oikein minkälaisen otteen, mutta se nosti Kiken suorille käsille tänne. Joo. Ja se kuva oli siinä lehden kannessa. Just. Se oli jossain vuoden valokuvissakin mukana. Joo. Mutta Kike oli niin loistava, kaunis hymy ja ihan rentona. Niin. Siinä Kikehän oli aivan loistava siis esiintymä. Joo. Eikä hämmentynyt yhtään tästä. Niin he sai todella hienon kuvan. Mun on hämärä mielikuva, että mä oon nähnyt Sä oot ehkä nähnyt sen kuvan. Se on liikkunut joissakin ja Kikenkin yhteydessä ehkä. Kyllä. Jossain dokumentissa ja muuta. Joo, Kikehän oli siellä ja siitä alkoi sitten Kike huuma. Niin. Joka jatkuu edelleen. Jatkuu edelleenkin, joo. Ja tästä tuleekin mieleen, että itse asiassa juuri nyt kesällä Suomessa vierailleet Hannu ja Marjo Selin. Joo. Ja Marjohan on todella menestykäs suomalainen naiskäyrakentaja. Marjo voitti seuraavana vuonna Euroopan mestaruuden. Niin, ja kilpaili sitten myöhemmin useammassa ammattilaiskisassa kuin mitä Kike on koskaan kilpailu. Joo, ja menestyi aika hyvin. Hän oli siis, mä en muista, Hannu, hänen miehensä kertoi mulle, että oliko nyt kuinka monta finaalipaikkaa missä Olympiassa, mutta monta oli kuitenkin. Monta, joo. Mikä oli paras sijoitus? Onko ollut joku 3 tai jotain? 3 tai 4. Joo. Aika vakiintunut tähti niin kyllä. siellä.
tuli vaan mieleen niin tämä mun ehkä suurin kehonrakennukseen liittyvä virhearvio ikinä. Silloin kun Kike ja Mario kohtas ensimmäisessä kilpailussa Töölössä semmoista niin kuntosalin omassa kisassa. Joo. Se on semmoinen pommisuoja, mihin mentiin sisään. Joo, mä olin paikalla kanssa. Joo, ja mä muistan myös hyvin sen paikan, koska mä ostin Renelle Jarilta muun muassa niin Goldgymin punaisen T-paidan, missä on se keltainen logo, joka oli mun ensimmäinen Goldgym paita siellä. Joo. Ja joka vielä 15 vuotta myöhemmin muuttui semmoisen Robin Robinson kuluneeksi tanktopiksi. Okay. Mutta kumminkin niin siellä sitten totta kai Hannu oli mun treenikaveri ja sitten Mario vaimona kisasi siellä ja mä tiesin, että Mario treenaa jonkun verran, mutta ei kumminkaan mä en tehnyt sen enempää. Joo. Ja juuri aloittanut, niin Mario pyysi, että tuu katsomaan kuntoa tässä ennen kisaa. Ja mä katson silleen, ja jotenkin mä oon nähnyt Kiken sitä ennen, niin, ja sitten mä katson, että kireä on, mutta niinku, on se kyllä laiha. Niin, se oli ehkä mun suurin virhearvio silleen, että ei tosta kyllä varmaan koskaan mitään niinku kehonrakentajaa tuu sillä lailla. Mario oli ensin niinku vähän laiha. Mutta sitten syön sanani täysin. Ja Mario on yksi mun mielestä ehkä kauneimmissa kehonrakentajista. Tämä on ollut silleen, että se oli tosi naisellinen ja lihaksikas samaan aikaan. Se oli guest poserina meidän Grand Prixissa Helsingissä 90 kisassa ehkä, ja ihan mahtava se poseeraus. Joo, se oli tosi tyylikäs. Se oli semmoinen pitkä, hieno, hiottu juttu. Joo. Ja todella hieno. Ja kun Mario on silleen eksotisen näköinen suomalaisen mittapuun mukaan, vaikka hän on Eurasta kotoisin. Joo. Samaisessa puhelinkeskustelussa Hannun kanssa tuli ilmi se, että kuitenkin meidän molempia, Marion ja mun, suurin yleisö, jonka edessä ollaan koskaan esiinnytty, oli yhteinen tilaisuus. Okay. Eli 10 000 henkilöä katsoi minua ja Marioa Linnanmäellä eräänä kesäiltana. Joo, varmasti. Et kun Hannu alkoi miettimään, että näitä ammattilaiskisoja, niin siellä on ollut 7 000 ja 8 000 katsojaa, mutta tämä 10 000 taitaa olla se suurin yleisö, mitä on ollut. Sisällä ei yksinkertaisesti ole mahtunutkaan. Ei, joo. Te olitte esiintymässä? Oltiin siellä ulkolavalla. Joo. Mä luulen, että mä en ihan tarkkaan muista, ei ollut pari, vaan oli omat poseraukset. Sitten oli ihan lyhyt, se ei semmoista omaa tavallaan pariposerausta, joka oli aika muotia silloin. Se oli joo, siinähän kilpailtiinkin. Joo. Ja sitten oltiin itse asiassa samaan aikaan myöskin semmoisessa Töölön ton kisahallin vastapäätä, vanha messu, mikä halli on kuin Silver Night Disco, niin oltiin siellä esiintymässä myöskin illalla sitten. Joo. Ja jotakin vanhoja kuvia löytynyt niitä ajoilta, niin hauska nähdä, kun silloin osanottajat on aika silloin poskisia siinä vaiheessa. Siellä on semmoisia nuoria ihmisiä. Eikö se ole järkyttävää, että mitään tämmöisiä esiintymisiä ei ole kehonrakentajilla enää? Kukaan ei tarjoa mitään, kukaan ei tee mitään. Joo. Mä uskon, että jos tarjoisi jotain sellaista, niin varmaan joku haluaisi. Olla joo, että me oli tosi paljon, että siinä ehkä hyvää aikaa, kun oli tää kikeboom ja body-kulttuuri, että oli nousussa tavallaan, että oli paljon esitymisiä. Mulla oli yksi kesä, mä tein pelkästään seminaaritöitä muun muassa, ja esiinnyin jonkun verran myöskin, ja pari poherasta. Ja sitten oli tää yksi tämmönen farkkulafka, jossa oli tää DJ Lisko. Joo. Niin meillä on kiertue erilaisissa kauppakeskuksissa ympäri Suomea. Ja sitten, no totta kai pitää mainita, ehkä tämä kuuluu vähän hassumpaan puoleen, sitten kun Ruotsissa oli tämmöinen suuri sensaatio, siellä alakulttuurissa oli tämmöinen drag show, niin Suomesta sitten Kotkan kaupunginteatterin ohjaaja
Reijo Rolle Paukku. Joo, tiedän kyllä. Hän on ohjannut Jesus Christ Superstarin, iso menestys niin kuin joo, kyllä. No mä en tiennyt mitään hänestä silloin niihin aikoihin, mutta kumminkin hän otti yhteyttä ja mä olin silloin lukiossa. Joo. Että nyt tulkaa mukaan esiintymään. Mm-hmm. Saatte 100 markkaa per esiintyminen ja pihviaterian. No niin. Jumakauta, no sehän on hyvä. No ei todella hyvä. Joo. Niin, eli meikäläinen, sitten Hannu Selin ja Jouni Nordström. Joo. Eli Hiimäsportin koimmat jäbät. Niin mentiin mukaan siihen ja nahkataiteilija Kari jotain teki meille sitten nahasta noin poseeraushousut. Ja niin sitten tehtiin semmoinen niin kuin 3 kaverin tämmöinen niin kuin jonkunlainen joukkueposeerausjuttu. Ja me emme siis olleet niin drag-asussa, vaan ihan oltiin kehonrakentajia niin kuin siellä ja yleisö oli erittäin vastaanottavaista. No varmasti. Ja oli näitä erilaisia alakulttuurin kuuluvia. Silloin ei ollut mitään tämmöisiä LGBTD-kirjainyhdistelmiä olemassakaan, mutta oli kuitenkin erilaisia ravintoloita, missä esiinnyttiin ja me oltiin muuallakin sitten ympäri Suomea. Ja se oli hyvää treeniä niin kuin esiintymistä varten ja saadaan yleisö edessä pysytyä ja hauskaa niin kuin sillä tavalla, että sitten tapasi totta kai niin kuin, että näitä kaikenlaisia, siellä kävi tosi paljon julkiksia pyörimässä ja pari vuotta sen jälkeen niin me oltiin muun muassa sitten myöskin Hantta Krausen musiikkivideolla sen takia mukana, että mä ihastuin siellä yhteen tyttöön ihan mieltämässä, joka oli Hantan frendejä ja näin, hän oli 20 ja mä olin 17. Ja taas olla oli melkein cougars. Joo, että leikekirjasta täällä äitinsä tai isänsä varmaan leikkasi irti, se oli joku tämmönen, olisiko ollut Kalle tai Ratto-lehti. Eli vähän näitä tuhmempia lehtiä. Joo. Niin siinä on drag-showsta juttuja, siinä on meikäläisen kuva ja siinä taitaa lukea, että hän painaa 80 kiloa ja on pelkkää lihasta. Loistavaa. Mä en ole koskaan painanut niin vähän varmaan mitä näin sen jälkeen. Mutta se oli siihen aikaan, kun mä olin lukiossa. Joo. Mutta se oli kiva. Ja tosiaan niin kun mä koitin päästä johonkin muihin hommiin sitten, kun mä olin se reissaaminen kyllättämään, mutta ja mihin mä joudunkaan Itäkeskukseen tiskaamaan astioita. Mä olin 1 päivän sen töissä. Okei. Soitin taas takaisin Reijo Rolle Paukulle, että mä tuun takaisin esiintymään. Okay. Se oli kivempaa saada se 100 euroa tai 100 markkaa per. Saitteko te ne pihviä? Saatiin. Joo. Ja meillä oli myöskin omat pukuhuoneet. Joo. Että ei niinku sillä tavalla. Joo. Kyllä me vähän naurettiin välillä Jonen kanssa, kun niin tuli semmoinen upean näköinen pitkä vaalea nainen pyytämään Hannua tanssimaan. Joo. Ja Hannu meni kaikki tanssimassa niin tanssin, niin niitä palastakin myöhemmin, että eihän hän se olekaan nainen. No niin. Joo, tietysti. Joo. Toi mainitsit alakulttuurit, niin tämä tietty alakulttuuri eli gay-kulttuuri on ollut erittäin suuri osa keurakennuskisojen katsojista. Joo. Ja sponsorointia myöskin on ollut paljon kuulemma. Kyllä. Joo. Ja mistä olympialippuista meni valtava osa siis just Helsingin gay-seurapiiriporukalla. Onko kyseessä urheilun euroviisut? Ehkä se voi sanoa. Niin. Joo, ja olin todella tyytyväinen, kun myytäväkseni oli tullut niitä $500 VIP-lippuja, niin nehän meni ihan vilisemällä Oli mukavaa, että on semmoista jengiä, joilla oli rahaa ja jotka halusi ostaa näitä lippuja, koska silloin oli vähän huonot ajat muutenkin. Joo.
Mutta siinä ei näyttänyt olevan mitään estettä. Ja sitten kyllä niitä osti esimerkiksi Juhani Nyholm, joka oli siis vanha huippukehorakentaja, kaksi kertaa mitalleillakin kisoissa niin raskaissa aikana, niin hänkin osti jollekin porukalle esimerkiksi iso. Ne meni tämmöisinä blokkeina aika nopeasti. Kyllä. Se oli jännä, että ne liput loppu muutamassa päivässä. Ahaa. Niin, niitä olisi nyt tietysti enemmän. Niin, mutta kun ne oli siis parhaat mestarit myöskin, oli siinä lähellä. Ja kaikki halvimpia lippuja myytiin kaikista huonoiten, jotka oli kauempana. Jengi haluaisi olla ettei sä et näe niin hyvin silloin. Joo, ja sitten ehkä siinä oli varmaan semmoinen, siinä olisi voinut ehkä rakentaa paremmin sen. Mutta se oli niin iso juttu, kun se oli siellä jäähallissa ja se lattia pitää peittää ja muuta. Ei siihen kannata nyt mennä, se oli aivan kauhea päivä. Siis siinä oli lätkämatsi prejudging ja finaalien välissä. Okei. Ja tästä kun mä äsken sanoin, että ei ole tällaisia esiintymisiä ja muuta, niin se oli sitä kehorakennuksen semmoista, että silloin oltiin niin sanottua kulta-aikaa. Jengi halusi nähdä, että mä en tiedä, onko se niin nähty, että jos tulisi joku johonkin Jämsän hotellin sinne lavalle joku kehorakentaja esitymään, niin olisiko porukka vähän niin kuin, että no mitä? Niin. Että sitten se vaatisi jonkun älyttömän tyypin tai muuta kuin. Varmaan joo. Mutta niin se, että silloin niin mä olin semmoista niin semi-hyvässä kunnossa, vaikka sen koko kesän, kun mä esiinnyin paljon, tai näin ympäri vuoden mä juttuja tein. Ja sitten jos mä en ollut kunnossa, mä olin niin silleen off-season kunnossa, niin mä pidin seminaaria. En mä muista mikä se palkkioraha, varmaan niin tyyliin siihen aikaan joku 500. Mutta joo, niin hyvä. Oli semmoinen. Joo. Ja siis kaikenlaisia hassuja juttuja, oli tuttuja muun muassa sihteeriopistolla, niin oli ihan mielettömän hienoa olla sihteeriopistolla Bodava joulupukki siellä niiden iltamissa. Siellä oli kauniita tyttöjä. On kyllä, se oli mahtavaa ja en mä tiedä, silloin oli kysyntää, että koko ajan tuli, varmaan 10 vuotta oli silleen, että tuli sitten tuli mainoskuvauksia aika paljon, että eihän nykyään myöskään no sekin vielä, joo. Mainoksissa silleen, että muun muassa mulla ja Kiki Ruoholla oli ensimmäiset nämä flat top kampaukset. Se armeijakampaus. Niin se oli semmoinen sitten jostain syystä kova juttu, että meitä pyydettiin paljon kuvauksia. Joo. Ja kaikenlaisia ihmeellisiä. Yleensähän siis kehorakennus ei koskaan ehkä välttämättä pääosassa, vaan semmoinen rekvisiittana siinä, että jos joku juttu on täynnä hyvää tavaraa, niin sitten mun pitää sanoa, että no en mä jaksa nostaa näitä kaikkia. Tai silleen. Mutta noihin aikoihin myöskin sitten kun oli Jorma Rätykuppi keväällä ja sitten tuli se pääpalkintohan oli sitten parin viikon treenimatka Jenkkeihin, josta puhuttiin jo. Ja siellä oli vähän maanjärjestyshommia ja muuta. Niin siinä välissähän kumminkin niin pääsin myöskin elokuvakuvauksiin sitten. Et mä olin vähän aikaa, siis oli 10 päivää oltiin tuolla Oulun vähän etelämpänä, siellä on semmoinen luonnonsuojelualue. Mikä sen nimi on? En muista. Mut kumminkin niin siellä kuvattiin semmoista kuin jahtielokuva. Ja se oli semmoinen, siis kässäri mun mielestä ei ollut mikään kauhean hyvä, mutta se oli nyt kumminkin tarina 3 erilaista miehestä. Vanhempi liikemies ja sitten sen nuorempi yhtiökumppani ja sitten kuntsaliomistaja Jouko, jotka lähtee hienolla merrulla maastoon sorsia jahtaamaan. Ja sitten matkaan liittyy mukaan vielä nuorempi, sen vanhan liikemiehen taitaa olla poika, semmoinen vähän kapinallinen tyyppi.
kaikki tunnettuja, nousevia ja vetäneet näyttelijöitä paitsi minä. Joo. Ja se oli kyllä makea kokemus, tai hieno ja kauhea, koska mä olin dietillä kisoihin silloin. Joo. Niin mä muistan siellä kylmässä mettässä, oli helvetin kylmä vielä ja niissä kamppeissa ja mä söin tonnikalaa niin suoraan purkista, kun ei mitään muuta ei voinut siellä metsässä syödäkään. Ja muut se ei ole pakanasta tällaista hyvää hernekeittoa, lättyä ja tällaista näin. Mut niin ja sitten mä joka aamu sillä Mersulla, se oli se G-Wagen siihen aikaan jo olemassa ja aika saman näköinen nykyäänkin vielä, kantti kertaa kantti, niin mä ajoin tonne Herrasten salille. Sali 38 ja mä tein aamutreenit siellä. Okay. Mä ajoin taas, nyt mä soitin sillä isolla Nokia Mobiral sillä puhelimella, että missä päin te ootte, niin mä ajoin niinku sit sinne. Okay. Joo. Niin, mä muistan sen, se oli lyhyt elokuva. Joo, se oli lyhyt elokuva ja se on tullut monta kertaa Yleen kanavilla sitten. Ja mä sain sitä silloin nimittäin yli 10 000 markkaa palkkiota. Joo, kyllä elokuvissa on ollut aika hyvät palkkiot. Niin, mutta se on niinku siihen aikaan niin taas arvoltaan melkein joku 10 000 euroa. Joo, noista voimaltaan vastaan. Niin, se oli hyvä raha sitten matkaa varten. Mä luulen, että se johtuu siitä, että niissä kun niitä usein toistetaan, niin siinä otetaan vähän palkkiossa huomioon se, että... Plus mä veikkaan, että se oli myöskin jotenkin niin kuin, että oli, tällä ohjaajalla oli hyvä kontakti niin kuin Yleen ja muualle, että oli jotain avustuksia ja tukia ehkä saanut mukaan. Usein varmaan vaaditaankin. Tämä on kallista puuhaa siis tehdä. Oli se, vaikka oli lyhyt elokuva, mutta oli kumminkin porukkaa silleen, ihan no nämä oli ensimmäisiä askeleita siihen, että mä tutustuin totta kai niin kuin filmituotantoasioihin sitten niin kuin ihan eri tavalla, kun mä oon tehnyt niin kuin satoja, ehkä jopa 1000 TV-mainosta 30 vuoden aikana. Kyllä. Ja eri maissa ja eri paikoissa niin kuin, niitä on tehty tuottu eri tavalla, että Suomessa ollaan aika säähteliäitä sen niin kuin, miehistön kanssa, mutta sitten jos mennään jonnekin vaikka Aasian maihin, niin siellä väkeä rupeaa löytymään. Mutta se on isompi markkina myös aina. Joo, ja silloin se miestyövoima on ehkä edullisempaa. Bangkokissa me tehtiin sellainen batterispotti, missä oli se niin kuin poikabändi. Ja tehtiin ne asut sitten siellä paikan päälle niille. Niin se pelkkä se ompelimo oli niin kuin 50 henkeä. Mutta ne asut valmistui päivässä. Joo. No niin silleen, että iso porukka hip-hop-jätkiä asut tuommoiset nuoret, me valittiin niitä päivän mittaan, käytiin lounaalla ja no milloin on valmiit? No on illalla valmiita varmaan. Et niitä tehtiin sitten vauhdilla. Varmaan voidaan, siellä osataan tietysti toimia nopeasti ja tehokkaasti ja toimitaan. Kyllä, siellä oli vauhti päällä. Hyvä palvelu, mutta eri maissa eri tavalla. Mutta Aasian maissa on kyllä työmoraali käsittääkseni tosi kova. Joo. Ja tämmöinen bisnestyyppinen tehdään nopeasti. Joo. Ja siitä saa muuten erittäin hyvät sympatiat, kun mentiin semmoiseen niin paikalliseen Tokmanniin ostamaan. Meidän kuva oli ilmavoimien semmoinen niin isossa hangarissa. Joo. Niin oli pakko olla pitkät housut päällä. Ja se oli aika kuuma. Me ostettiin pidemmät housut meille kaupasta, mutta sen kuninkaan väreissä. Eli onko se sitten niinku keltainen ja valkoinen? Mutta kumminkin oli ne oikeat värit, niin jengi tykkäsi. Ne oli kaikki siellä niinku silleen, että hyvä. Kun ne on vähän niinku silleen eri tavalla suhtautuu niinku, siellä kuninkaaseen, onko se keisari, kuningas se on, kun meidän vaikka pressa tai jokin muu, että se on ihan niinku supertähti siellä. Meillä on niin arkinen presidentti. Että siellä niinku ei saa niinku sanoa mitään pahaa kyllä sitä hallitsijasta. Joo, ne on ihan eri juttuja, missä on tämmöisiä keisareita ja kuninkaita. Kyllä, näin on. Mutta tosiaan tuli plussat kirjaan ja siitäkin siellä.
Joo. Tässä on ollut taas tarinaa ja vähän varmaan hyvinkin polveilevaa materiaalia, mutta toivottavasti porukka tykkää ja sanon kaikille katselijoille kiitoksia. Näitä on seurattu aika paljon näitä videoita ja jos viitsitte tilatakin kanavan, niin se olisi aivan loistava juttu. Niin, vielä parempi asia, mutta tosiaan kiva, että juttu kiinnostaa. Joo, keksitään lisää tarinointia ja niitä nyt on vaikka mitä. Mutta hei, me ei puhuta enää meidän vanhoista jurinoista niin paljon, mutta me pyritään mukaan meitä kiinnostavampia vieraita juttelemaan. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.